Tervetuloa taas Niittytilan kanavalle. Tällä kertaa esittelemme riippakeltasalavan. Suomessa puu on melko harvinainen, mutta Euroopassa se on yleinen koristepuu. Ja Euroopan markkinoille se tuli jo vuonna 1888. Se on keltasalavan eli Salix alba vitellinan ja itkupajun eli Salix papulonica risteytys. Tästä risteytyksestä puu saa keltasalavalta talven kestävyyden ja versojen värityksen sekä itkupajulta voimakkaan riippamaisen kasvutavan. Keltasalava on nopeakasvunen ja voimakas runkoinen puu, ja vuodessa se voi kasvaa suotuisella paikalla jopa 20 senttimetristä 60 senttimetriin. Ja Suomessa siitä voi tulla noin 8-10 metriä korkea ja melkein yhtä leveä puu. Riippakeltasalavan latvus on ilmava, ja sillä on pitkät, lähes pystysuoraan alaspäin roikkuvat oksat. Ja vanhemmiten latvuksen yläosa muuttuu vähemmän roikkuvaksi. Ulkonäöllisesti puu muistuttaa melko paljon itkupajua. Puun nuorien versojen ja oksien väri on kauniin oranssin ja sitruunan keltainen. Ja tämä väritys korostuu erityisesti talvella, kun puu on lehdetön. Riippakeltasalava puhkeaa aikaisin alkukesällä lehteen ja pudottaa lehdet myöhään syksyllä. Ja sen lehdet ovat melko pitkät ja kapeat sekä teräväkärkiset. Ja syksyllä ne saavat kauniin keltaisen syysvärityksen. Riippakeltasalava kukkii keltaisin norkoin ja ne ilmestyy lehtien puhkiamisen aikoihin keväällä. Ja isoissa puissa voi olla kukkia runsaasti ja ne voivat värjätä koko pajun melkein kokonaan kullan keltaiseksi. Ja kukat ovat mehiläisten ja muiden pölyttäjien mielen, niin ne houkuttelevat niitä. Riippakeltasalava on todella näyttävä puu ympäri vuoden. Ja komeimmillaan se on erityisesti vesiaiheiden lähellä, kun sen oksat saavat roikkua vettä kohti. Riippakeltasalava on hyvin helppohoitoinen. Se sietää kyllä leikkausta, mutta ei sitä oikeastaan tarvitse leikata. Ja kasvi viihtyy aurinkoisessa ja puolivarjoisessa ja Suomessa lämpimässä ja suojaisessa paikassa. Maaperän suhteen se ei ole tarkka, se sietää monenlaista maaperää, mutta parhaiten viihtyy ravinteikkaassa ja läpäisevässä maaperässä. Mutta toisaalta pajuna se suosii myös kosteita ja tuoreita kasvupaikkoja, jotka antavat sille tarpeeksi riittävää kosteutta kesällä. Riippakeltasalava viihtyy ykkös- ja kakkosvyöhykkeellä ja suojaisilla paikoilla kolmosvyöhykkeellä. Ja meillä se on menestynyt omassa puutarhassamme kolmosvyöhykkeellä hyvin. Ainoastaan rusakot ovat käyneet maistelemassa talvella puun alaversoja, mutta tähän mennessä ne ovat jättäneet onneksi rungon kuoren rauhaan.